tilaa. Kuuke, pikkusen tilaa mulle. Teistä kaikkihan tuntee Johanna. Johannahan on käynyt kuussa, hän on siitä erittäin tuttu teille kaikille. Neil Armstrongin paras ystävä ja kirjekaveri tai jotain muuta vastaavaa. Mutta meillä on täällä lisääkin naisia. Ride. Seuraavana lavalle otetaan kilpailija numero 2. Hän on Milja. Sieltä se saapuu. Milja on myös varmasti monelle tuttu. Miljalla on jo täällä kaulassa tämmönen mitali. Tämä Miljan mitali on BMW-mitali, joka kertoo siitä, että Miljan isovanhemmat keksivät BMW-merkin. Teidän täytyy olla siis tyytyväisiä siihen, että Milja on ylipäätään syntynyt hänen isovanhempiensa kautta. Mutta ei mitään, seuraavakin nainen me otetaan paikan päälle tänne ja ei mitään muuta kuin tytöt vaan kaunistuu joka ainoan täräytyksen jälkeen, nimittäin seuraavaksi lavalle astelee Jonna, ole hyvä! Sieltä tulee brunetteja nyt. Jonna, te kaikki muistatte siitä, hänen suurimmat harrastukset on hevospoolo ja okkultismi. Hyvä naiset ja herrat, Vimmerin väki lavalle 4. kilpailijana kuulutetaan ihanainen Eini. Ja sieltähän saapuu. Einiä pikkusen pelottaa. Ei muuta tänne vaan, ei nämä teitä syö ne. Einin saatatte tuntea siksi, että tässä tapahtumassa on ylipäänsä alkoholitarjoilu, koska Eini on alkoholitarkastaja. Näin on! Tärkeitä ihmisiä meillä täällä tänä päivänä, kyllä. Tuohon mä otin sen vielä. Kerta kaikkiaan kun nää kiertää jatkuvalla syötellä nämä. Seuraava naista vaan paikalle ja se näyttää siltä, että meillä on tulossa tänne iki-ihana tyttönen nimeltään Anne! Alright! Annella sillä on oikein kunnolla niin lihasta jalkoissa. Hänet tunnetaan muun muassa siitä, että hän on ollut Suonenjoella poimimassa mansikoita. Sen jälkeen kun Anne lopetti mansikan poiminnan, niin sen jälkeen virolaiset tuli sinne. Oho! Viimeisinä, muttei vähäisimpänä lavalle huudetaan Sandra! Sandra, tämä moniottelija, omistaa muun muassa maailman ennätyksen vaatteiden nopeusriisunnassa. Ei muuta kuin annetaan iso käsi koko porukalle. Täällähän niitä on! Mahdotonta meininkiä, tää tuntuu, että näin vuosi vuodelta vaan kaunistuu nämä naiset. Ja mikä siinä? Täällä lavalla on ihan kiva, miltä siellä kuulostaa. Ja niin kuin tiedätte, tässä vaiheessa ei muuta kuin täräytetään musiikit soimaan. Me nimittäin lähdetään Riden kanssa noutamaan tuolta pikkusen holtaks olta, eli vettä. Eikä kun jaffaa nyt tämän tilaisuuden kunniaksi. Näin se on.